Kommentoi tuohon alle, mitä oot itse mieltä turkistarhauksesta. Olit sitten puolesta tai vastaan. No joo. Ollaan taas tultu ajatushautomoon. Ja se, mistä nyt tänään puhutaan, niin on semmoinen ehkä vähän turhankin arka aihe. Mä oon miettinyt tästä puhumista nyt jonkun aikaa jo. Oikeastaan se oli, taisi olla jo viime keväänä, kun asia oli niin pinnallani. Mietin sitten, että en ota asiaksi, mutta toisaalta mä ajattelin, että niin kauan kun tätä tekee tätä hommaa itselle ja omana itsenään, niin kauan tätä jaksaa tehdä. Ja nyt puhutaan turkistarhauksesta. Ja turkistarhaus on täällä minun kotiseudulla, niin se on erittäin vahva elinkeino. Se on kova veronmaksaja. Se on kova työllistäjä. Ja siitäkin huolimatta, että turkistarhaus on erittäin kovassa ahdingossa tällä hetkellä ja ei oikein niin nyt ole sinällään mitenkään hirveän trendikäs, mutta tuossa tuli tämmönen Facebookissa taisi tulla vastaan. Elikkä turkistarha, kun laittaa hakuun, niin tuli tämmönen kuin turkistarinat. Tällainen video. Tämä on Suomen turkiskasvattajat postannut tänne. Ja tässä oli mun mielestä aika hyvin asiaa. Elikkä tässä on nyt kuvatekstinä tälle videolle. Turkiskasvatus on mielipiteitä jakava elinkeino, johon liittyy paljon vääriä käsityksiä ja myyttejä. Me kasvattajat kuitenkin työskentelemme ylpeästi eläinten hyvinvoinnin keskiössä joka päivä. Lyhyt dokumentti kuvastaa vuosikymmenien kokemuksen omaavan Pentin arkea hänen kotitilallaan Kesälahdella. Elikkä tämä ei ole mikään sinänsä mainos, mutta tuo on ihan hyvä video, mikä kannattaa kaikkien katsoa. Mä en edes tiennyt, että Kesälahdella on turkistarhoja. Kesälahtihan nyt on niin kuin tuolla idässä sitten. Mä oon ajatellut, että se turkistarhaus on enemmän vaan niin kuin tää Pohjanmaan juttu. Mutta kuitenkin. Siinä on ihan hyviä pointteja tuossa videolla turkiskasvattajista yleisesti ottaen. Ja nyt täytyy aina turkiseläimistä, kun puhutaan, niin täytyy nyt aina tulla sitten mieleen niin kuin semmoinen eläinsuojelullinen kysymys. Ja onko se kuinka eettistä? Ja tarvitaanko me ihmiset turkiksia? Niin siinä on minun mielestä semmoinen, niin kuin tuossa toisellakin videolla vähän sivuttiin, että jos se turkiseläinten kasvatus lopetetaan niin kuin tarhaamalla, niin sitten siinä käy niin, että esimerkiksi näistä villieläinten nahoista, niistä aletaan maksamaan ihan järkyttäviä summia. Ja jotkut eläimet, jotka saattaa olla jopa uhanalaisia, niin niiden turkista maksetaan todella järkyttäviä summia. Tuo kaikki johtaa todennäköisesti siihen, mikäli tarhaus tullaan kieltämään. Toki tämä edellyttää sitä, että se kielletään myös Kiinassa, mitä ei tosiaankaan tule tapahtumaan. Suomessa meillä turkiseläimillä on kumminkin hyviä asiat. Mä oon itse työskennellyt turkistarhalla kesätöissä joskus. Olisin ollut joku 5-16 silloin jo. Turkiseläimille annetaan lääkkeitä, kipulääkkeitä, tulehduslääkkeitä. Ihan siinä samassa, missä annetaan mille tahansa lemmikkieläimellekin. Ja mä oon aika varma siitä, että Suomessa tuotantoeläimet voi keskimäärin paremmin kuin mitä muualla Euroopassa lemmikkieläimet. Tää on mun oma, niin kun perustuu ihan omiin havaintoihin, mutta se tosiaan kysymys, että tarviiko ihminen turkista, niin en tiedä tarviiko, mutta se, että niin kun keinoturkikset, nämä kaikki, ne lisää sitä muovin käyttöä sitten ja
se, että meillä on niin kuin muovia on maailmassa ja merissä paljon, niin onko sekään sitten niin kuin hyvä asia, koska meidän täytyy muistaa, että turkis on luonnon tuote. Eli se, mikä niin kuin yleensä on ensimmäisenä mielessä, kun turkiksesta puhutaan, niin on se eettisyys. Ihminenhän on ravintoketju huipulla, eli sitä nyt ei niin kuin se, että turkistarhaus lopetetaan, niin se ei tarkoita sitä, että ne ketut ja minkit täällä hyppii meidän kanssa ja leikkii tuossa pihalla, vaan se tarkoittaa sitä, että ne kuolee sukupuuttoon ennemmin tai myöhemmin. Nämä, mitkä nyt tarhaeläimiä yleensä on. Ja tosiaansa se, että niin kun vaikka turkistalous lopetettaisiin, niin se turkistuotanto ei kumminkaan, turkisten käyttö ei lopu. Ei se tule loppumaan, vaikka se ehkä täällä meillä Suomessa loppuu. Ehkä täällä, niin kun, mutta Venäjät, Kiinat, tämmöiset, niin vaikka niissä suunta onkin toinen, vähän niin kun ollut kumminkin tuonne niin kun vähentymään päin, niin se ei tarkoita sitä, että ne loppuu. Ja tämä on mun oma mielipide. Turkikset työllistää Suomessa noin 5 000 ihmistä niin kuin suoraan. Ja uskalla väittää, että välillisesti ehkä noin 10 000 ihmistä. 10 000 ihmistä on paljon, mutta se halutaan aina kääntää prosenteiksi sitten, että miten iso prosenttimäärä se on Suomen väestöstä. Niin sitten se kuulostaa jo pieneltä, mutta siinä kumminkin täytyy ottaa huomioon se, että se on 5 000 ihmisen elinkeino. Täällä myös meidän paikkakunnalla, niin se on tosi monen ihmisen elinkeino, joko suoraan tai välillisesti. Me ollaan nähty videoita esimerkiksi kiinalaisilta turkistarhoilta, kuinka siellä eläimiä kohdellaan, jopa venäläisiltä turkistarhoilta, missä eläin ei ole niin kuin minkäänlaisessa arvossa. Niitä ei niin kuin sairaat yksilöt, niitä ei kannata lääkitä, vaan ne ammutaan niille sijoille ja pistetään hylkyyn. Siellä ei kannata esimerkiksi eläimiä lääkitä ollenkaan. Jätekalaa, teurasjätettä, viljaa, perunaa, kaikkea tällaista käytetään niin kuin myös turkiseläinten rehuksi. Toki tässäkin niin kuin tonnimäärät on suuria, mutta taas kun nämä asiat käännetään prosenteiksi, niin ne ei taas kiinnosta enää ketään. Sen takia mä tykkäänkin puhua niin kuin asioista niin kuin niiden prosentti on suhdeluku. Mä en tykkää käyttää prosenttia oikein niin kuin hirveästi. Ja sitten on tämä, että turkistilojen määrä pienenee joka tapauksessa. No se on ihan totta, se määrä pienenee, mutta taas koko suurenee. Se on vähän sama homma kuin on maitotilojen määrässä, että koko suurenee, vaikka maitotilojen määrä pienenee. En tiedä, onko tämä hyvää kehitystä ihan sitten joka kulmasta katsottuna myös turkispuolellakaan, mutta semmoinen se nyt suunta on kuitenkin. Ja mä oon niinku itse sitä mieltä, että tällä lainsäädännöllä ja näillä niinku sertifikaateilla, mitä meillä Suomessa on, mitä niinku Suomessa noudatetaan, niin mun mielestä turkistuotanto on ihan yksi muiden elinkeinojen joukossa. Mä en oo mikään fani, mutta Antti Kurvinen puhuu mun mielestä hyvin tuossa Ukkolan ohjelmassa tässä pari vuotta sitten. Hän puhui nimenomaan turkisten puolesta ja siinähän oli toimittaja ja sitten joku animalian, joku naishenkilö siinä. Eli se oli periaatteessa 2-1 siinä sitten. Mutta hienosti minun mielestä Antti Kurvinen kumminkin perusteli ja pärjäsi tuossa väittelyssä, vaikka selkeästi nämä toiset oli valikoinut kyllä erittäin tarkkaan argumentit ja kysymykset, mitä kysytään. Mutta mä näen itse, että näillä eväillä, mitä meillä on täällä nyt käytössä, niin turkistuotanto on yksi elinkeinojen joukossa. Ja Suomessa se voi edelleen ihan ok. Nyt on tosiaan turkisten kauppa ollut hiljasta, mutta ja ilmeisesti juuri kun se oli lähdössä jonkunlaiseen nousuun tuo turkisten myynti, niin sitten tuli tuo Venäjän sota ja loppu onkin sitten sen osalta historiaa.
toteutetaan monesti sellaisia niin kuin kyselyitä, että miten iso osa niin kuin suomalaisista tukee turkistuotantoa, kuinka iso osa sitten vastustaa sitä. Mutta kun sekin on mielenkiintoinen, että kun näitä kyselyiden tuloksia ei niin kuin, niitä ei niin kuin oikein kärsi verrata. Esimerkiksi jos tämä sama kysely tehdään Pohjanmaalla, tai sitten sama kysely tehdään vaikkapa, mitä mä nyt sanoisin, vaikkapa Joensuussa. Niin totta kai siinä on eroa, koska se elinkeino on täällä Pohjanmaalla, eikä siellä Joensuussa tai vaikka Rovaniemellä tai saatika sitten pääkaupunkiseudulla. Mutta mä itse puhun turkistuotannon puolesta. Ja olen sitä mieltä, että meillä asiat on kumminkin hyvin. Eläimet voi meillä hyvin. Ja totta kai noita ylilyöntejäkin tapahtuu. Ja olen katsonut noita salakuvattuja videoita turkistiloilta. Mutta sielläkin on niin kuin, siellä on esimerkiksi joku eläin, jolla on silmätulehdus tai ientulehdus, niin videolta käy ilmi, että se tulehus on päällä, mutta videolta ei käy ilmi, että onko se eläin esimerkiksi lääkinnän alaisena. Onko se parantumassa? Mutta tämmöisillä ajatuksilla itse nukun hyvillä mielin. En syön ja tänä illalla punttisalille. Olen alkanut käymään punttisalilla. Ja syön kotimaista lihaa, juon kotimaista maitoa. Syön kotimaisia viljatuotteita, kuten vaikka leipää ja kotimaisia perunoita. Niillä mies jaksaa sitten ja koko perhekin jaksaa. Mutta tässä muutama ajatus turkistarhauksesta. Oma ajatus. Nämä on minun ajatuksia. Minä en pohjaa omia ajatuksia kenenkään muun ajatuksiin, vaan nämä on täysin minun omia ajatuksia, omia havaintoja. Ja minä kiitän seurasta, jos olet videon tänne asti katsonut.